neljän pojan äiti ja työskentelen varhaiskasvatuksessa ja opiskelen myös samalla. Opiskelen varhaiskasvatuksen sosionomiksi ja työskentelen tällä hetkellä etenkin monikulttuuristen lasten ja perheiden parissa. Olen tehnyt töitä S2-opettajana, eli sellaisten lasten kanssa, jotka puhuu suomea toisena kielenään. S2-opettajan työ kiinnosti mua eniten ehkä just sen takia, että kun mä tuun itse monikulttuurisesta perheestä ja mulla on monikulttuurinen tausta, niin se tuntui jotenkin tosi luontevalta valita semmoinen työ, missä saa ikään kuin olla ihan oma itsensä ja sitten myöskin tietää, että on jotain annettavaa siinä työssä. Silloin kun mä olin itse pieni ja silloin kun olin lapsi, niin meidän perhe oli yksi harvoista ja ainuista monikulttuurisista perheistä tässä kaupungissa. Ja mun isä on amerikkalainen, hän on tummaihonen ja äiti on suomalainen ja ihan vaaleihonen. Ja tosiaan kun itse aloitin koulun ja kaikki harrastukset, niin tiedostin sen kyllä heti, että en ole samannäköinen kuin muut. Oikeastaan ihan ekaluokasta asti mua kiusattiin ja mä muistan ensimmäinen sellainen incidentti, mikä tapahtui, oli just silloin, kun mä olin ekalla ja joku nelosluokkalainen, olisikohan nelosluokkalainen poika, niin semmoisen lasioven läpi huusi kutsumaan värivammaiseksi. Ja mä en edes siinä vaiheessa oikeastaan tiennyt, mitä se tarkoitti, mutta mä ymmärsin kyllä, että se ei ollut ehkä mikään positiivinen kommentti. Ja ehkä siitä lähti sellainen ajatuskierre, missä mä aloin kokea semmoista huonommuuden tunnetta ja alemmuuden tunnetta ja semmoista, että mä en ole yhtä hyvä kuin muut sen takia, koska mä oon erivärinen. Mä siis periaatteessa tein tämmöisen lastenkirjan, missä puhutaan Melodin pörröisistä hiuksista, eli tää on mun kamppailu nuorena mun hiusten kanssa. Ja se kun ne meni aina aivan pörrösiksi ja mulla on siis ihan tosi kiharat hiukset ja se oli lapsuudessa välillä turhauttava tekijä, niin sit mä kirjoitin siitä nyt kirjan ja tässä tuli tämmönen ikään kuin monikulttuurinen lastenkirja ja tässä on sitten mun ikään kuin vanhemmat ja sit mä katson. Siis ei tämä nyt ole minä, mutta siis niinku mun lapsuudesta näitä mun tuntemuksia, niin tässä tämä Melodi katsoo itseään peilistä ja vähän tekee tuommoisia puudelin näköisiä saparoita tuossa ja haikailee, että voi kun saisi tämmöiset hiukset kuin ystävällä. Ja tässä sitten äiti halaa, että voi sä oot niin ihana sellaisena just kun sä oot. Ja tässä isä tekee sitten kampauksia ja Amerikasta tuotuja pampuloita. Ja muistatko? Ei. No äiti tekee pöllö. Mitä sä teet? Mä käyn karhun. Joo. Mä otan sun tytöt. Ja se oli jotenkin koko ajan läsnä mun elämässä, mun arjessa. Olin mä sit koulussa tai kotona tai kävelin ulkona, olin jossain leikkimässä kavereiden kanssa, niin semmoinen jatkuva alemmuuden ja huonommuuden tunne. Ja aloin tuntea itteni tosi rumaksi ja kiinnittää huomio ehkä ihan semmoisiin niin kuin epäolennaisiin asioihin, mihin ei niin kuin nuoren tytön pitäisi itsessään vielä edes kiinnittää. Se kiusaaminen jatkui, se jatkui koko ala-asteen ja yläasteen ajan ja se ehkä kulminoitu just siellä yläasteella, just kun mä siirryin kutosluokalta seiskalle, niin siirryin uuteen kouluun ja uuteen koulun rakennukseen ja siellä oli sitten uudet haasteet edessä ja siellä jotenkin just siinä murrosien kynnykselläkin, kun oli muutenkin jo tosi epävarma olla itsestään, niin sitten siihen päälle vielä tuli tämä koulukiusaaminen.
jota tapahtuu oikeastaan siis ihan milloin vaan, että ei ainoastaan koulussa, vaan myöskin ihan niin kuin vapaa-ajalla, että jos satuin kohtaamaan näitä kiusaajia tai törmäämään heihin jossain kaduillakin, niin sieltä tuli kyllä nimittelyä ja huutelua ja uhkailua. Siis se tuntui ihan semmoiselta niin kuin henkiseltä vankilalta, että ei ollut vapautta mennä niin huolettomasti, koska aina oli se pelko, että mitä jos sieltä joku huutaa ja sitten nöyryyttää niin kuin siinä kaikkien ihmisten edessä. Silloin 7-luokalla sitten mun paras ystävä, jonka kanssa me siis nähtiin päivittäin, meillä oli tanssiharrastus yhdessä, meillä oli korisharrastus yhdessä, me oltiin teatterissa, me siis tehtiin todella paljon asioita yhdessä, mutta sen lisäksi me vielä kirjoiteltiin kirjeitä toistemme kanssa. Niin se mun paras kaveri alkoi kertomaan mulle siitä, että kuka Jeesus on ja näissä kirjeissä siis. Me ei niin kuin vielä puhuttu siitä mitään, mutta näissä kirjeissä hän kertoi mulle, että kuka Jeesus on ja miten Jeesus rakastaa mua ja on luonut mun ihonväri just semmoiseksi kuin se on. Ja jotenkin nämä sanat oli niin semmoisia hoitavia siinä hetkessä, kun mun sisin oli jotenkin niin rikki ja niin epätoivoinen kuulemaan jotain positiivista tästä mun ihonväristä, josta oli muodostunut jotenkin niin suuri semmoinen häpeän aihe mun elämään. Niin hän kertoi mulle sitten siitä Jeesuksesta. Jeesuksesta hän kertoi ja sitten myöskin niin kuin Jumalan rakkaudesta, Jumalasta yleensäkin. Ja hän alkoi laittamaan mulle jotakin semmoisia myös Raamatun jakeita niihin kirjeisiin. Ja me alettiin juttelemaan sitten enemmän tästä Jeesuksesta. Ja sen myötä sitten mä kiinnostuin enemmän ja enemmän. Ja mä kiehtoi erityisesti se, miten jotenkin lämpimältä se silloin tuntui 13-vuotiaana. Se tuntui tosi lämpöiseltä jutella vaan Jeesuksesta. Vaikka mä en tiennyt hänestä niin kuin mitään, niin vaan se, että mun ystävä kertoi mulle hänestä, niin se jotenkin lämmitti mieltä ja sydäntä. Ja se rakkaus tuntui jotenkin niin suurelta. Mä halusin kuulla lisää. Sanoisin, että sen uskoontulon jälkeen, niin mä rohkenin kertoa mun äidille siitä kiusaamisesta. Ja mun äiti oli opettajana siinä samassa koulussa, mitä mä kävin. Ja kun mä kerroin mun äidille, niin sitten siihen asiaan puututtiin ja siihen saatiin ikään kuin semmoinen stoppi. Mutta se ei kuitenkaan poistanut automaattisesti niitä haavoja, mitä sit oli jo vuosien varrella kertynyt mun sydämeen. Ja mähän olin niin kuin vannonut, että mä muutan Amerikkaan heti, kun mä vaan pääsen. Heti ylioppilaskirjoitusten jälkeen. Ja siellä mä sit saan elää vapaana ja ei tarvi enää niin kuin kiinnittää huomioon mun ihonväriin. Ja siellä on muitakin samannäköisiä. Ja oli jotenkin semmoinen ajatus, että siellä sit kaikki on hyvin. Ja niinhän mä sit teinkin. Mä lähdin heti lukion jälkeen sit Amerikkaan au pairiksi ja myöhemmin sitten päädyin siellä yliopistoon opiskelemaan psykologiaa. On nyt siis niinku niitä kuvia, mitkä menee siihen kirjaan, että sit siinä itse animaatiossa niin ei ole ihan samanlaiset kuvat, mutta
Tendon lempipehmolelut ovat siellä hänen sänkynsä päällä odottamassa. Bubu, mamma, Lalle. Kyllä, Pupu, Lammas ja Nalle siellä hymyilevät meille iloisesti. Tämä käsittelee niin kuin kotia ja kodin eri huoneita. Tässä opetellaan, lapset saa opetella, että mitäs huoneita siellä talossa on. Ja tässä on pääosassa tuo meidän kuopus eli Crescendo, joka kutsuu itseään nimellä Tendo. Koska hän ei vielä osaa sanoa Crescendo, niin hän sanoo Tendo. Tämän tarinan nimi on Tendon koti. Ja usein sitä saattaa niinku miettiä silloin, kun on tuollaisten tilanteiden keskellä justiinsa, että miksi mulle käy näin ja miksi mulle tapahtuu näin. Mutta jotenkin nyt jälkikäteen, kun mä ajattelen asiaa, niin siitä on myös tullut paljon hyvää mun elämään. Ja ehkä sellaisia asioita, mitä mä en olisi muuten edes niinku kohdannut tai käsitellyt tai jos mä en olisi paennut sinne Amerikkaan, niin mä en olisi tutustunut mun aviomieheenkään. Et vaikka se on hyvä asia käsitellä ja käydä näitä juttuja läpi, niin mun mielestä sit on myös hyvä nähdä se, että Jumala voi myös kääntää asioita ihan ihmeellisellä tavalla. Just päinvastoin, mitä me ollaan itse ehkä ajateltu. Jos mä en olisi uskossa nyt, mä en osaa kuvitella. Mä en tiedä, mitä se voisi mahdollisesti olla. Siis mä luulen, että mä olisin todella, todella rikki. Ja siis olinhan mä rikki, vaikka mä olin tullutkin uskoon, mutta sit mulla oli kuitenkin se toivo ikään kuin siitä niin kuin paremmasta. Ja mulla oli toivo ja semmoinen niin kuin varmuus, että kun mä käyn tätä asiaa läpi, niin Jumala, sä kuulet mun kanssa ja mä en ole tässä niin kuin yksin. Vaikka ne oli kuin pimeitä semmoisia tunteita, mitä mä tunsin ja koin, niin mä tiesin, että mä oon kuitenkin Jumalan edes ihan läpinäkyvä ja mä voin olla rehellinen ja oma itseni ja mä saan apua häneltä silloin, kun mä sitä pyydän ja tarvitsen. Että mä en jotenkin osaa ollenkaan kuvitella, että millaista mun elämä olisi, jos mä en olisi uskossa, mutta en mä varmaan olisi lähtenyt kyllä sinne Amerikkaan, koska sekin oli aikamoinen uskon askel mulle. Mutta se johti periaatteessa kaikkeen siihen, mitä mä nyt tänään sitten elän. Ja tällä hetkellä tosiaan naimisissa ja 4 poikaa, että uskoa tarvitsen edelleen.